Tervetuloa boksin pariin. Nyt ei olla toimistolla, vaan vihdoinkin jossain eri miljöössä. Se on aika ankea tila ja mä oon ihan samaa mieltä. Ei kuvata ihan kaikkea siellä. Hei, mä sain paljon palautetta siitä, että mihin suuntaan me viedään boksia ja mä oon aika samaa mieltä siitä kaikesta palautteesta, sen takia mä teiltä siitä pyysin. Ja erilaisia asioita voidaan boksiin tehdä ja kun me saadaan uusia kasvoja, niin mä yritän niitäkin pyydellä tekemään tätä. Se on vaan niin helppoa, kun aina itse paikalla, niin voi aina itse tulla tänne hölisemään. Ja yleensä kun tietää myös taustalla olevista asioista aika hyvin, niin ei tarvinnut erityisesti sitten kirjoittaa mitään suurempaakaan kässäriä aiheesta. Mutta tää tulee nyt olemaan tämmöistä kuuluisaa ulkoista viestintää, eli kerrotaan vähän, että missä mennään, tai voitte kysellä meiltä, että missä mennään. Ja sen verran voi jo sanoa, että peliryhmää ei tule huomenna, koska arviokappale on tullut meille myöhässä. Eli luultavasti tulee vasta ensi viikon tiistaina, kyseessä on Sniper Ghost Warrior 3, tai tulee loppuviikosta, en mä tiedä. Ja kun mä onnistun rasauttelemaan ihmisten rusinoita aika hyvin, mä oon todella ansioitunut siinä. Ja anteeksi siitä, mutta mä vaan edelleenkin löydän suurta hupia siellä kommenttisektioissa säätämisestä, sähläämisestä. Joku voisi kysellä, että voisiko mä käyttää johonkin parempaakin aikaa, niin en. Ja Joni Kaapula reagoi tähän asiaan, mitä sanoin viime boksissa. Jos asialla ja tai paikalla on poliittinen ulottuvuus, niin se ei toimi vapauden vankilasta korttina ilkivallalle tai haitan teolle, jolla voin saattaa asioita tai paikkoja taloudellisesti parempaan asemaan, jos et tajua, olet juntti. Mä en tiedä, juntti on tosi omituinen haukkumasana ehkä, mutta niin. No, mutta joo. Mä en missään vaiheessa väittänyt, että se on vapauden vankilasta kortti. Ja niin. Tässä oli varmaan mun vastaus tähän. Eli tosiaan mä sanoin jossain kommentissa, että tosiaan terrorismi-iskuissakin on poliittinen ulottuvuus, mutta se ei tarkoita, että terrorismi-iskut on ihan ok, koska niissä on poliittinen ulottuvuus. Omasta mielestäni tämä veterhävenen kuseminen oli vähän semmoinen, että en mä kauheasti osaa siitä menettää yöuniani. Eihän minä nyt edes siis tehnyt sitä, mutta jos olisin tehnyt, niin en olisi varmaan menettänyt. Mutta hyvä, että se joitakin jaksaa kiinnostaa. Se on hyvä, että ihmisiä kiinnostaa tärkeät asiat. Te humppamestari kysyy, milloin karoja hikisiä leffanörttejä lisää, vai onko pojilla liian kiireinen aikataulu, ettei kerkeä pareksi päiväksi jutusteleen leffoista, tyylin viimeaikaisista, mitä ovat katselleet. Nimittäin hikiset leffanörtit oli parasta paskaa heti gamerin jälkeen muun TV:llä. Olen samaa mieltä, ja edelleenkin on. Hikisiä leffanörttejä on siis kuvattu lisää, mutta sitä ei ole editoitu. Ja tässä pitää ehkä muistaa vähän semmoisia asioita, että jos tänne vaan tulee muutamia tyyppejä jutustelemaan, niin se on vähän enemmän työtä, kun ihmiset asuu eri paikoissa Suomea. Meidän pitää laittaa sinne paikalle zoomit, kaikki äänityslaitteet, sinne pitää laittaa kaksi kuvaajaa paikalle. Se ei ole semmoinen ihan vaan, no tehdään nyt vaan, varsinkin jos ei sponsoria kyseisellä ohjelmalla. Mutta en nyt voi antaa tarkkaa päivämäärää siitä. Sanotaan vain näin, että hikisiä leffanörttejä tulee lisää. Karon suhteen on sitten vähän vaikeampi sanoa, että tyyppi on tosi kiireinen. Eli, ja siis sama juttu Raulilla ja sama juttu Villellä. Kaikki on vähän kiireisiä. Ja sieltä he yrittävät rutistaa kaikin voimin teille viihdykettä. Ja minä arvostan sitä hyvin paljon. JBL laittoi hashtag firejuho, eli luultavasti ei varmaan, että poltetaan Juho, vaan että potkitaan Juho ulos. Ja mä oon samaa mieltä, mä haluaisin lähteä vittuun täältä, tää on ihan vitun perseestä. Mutta tehdään näin, että aloittakaa jonkunnäköinen Twitter-kampanja vaikkapa, että hashtag firejuho. Ja no, ei tarvi laittaa ehkä, kun se vaan se hashtag, niin ehkä sitten meidän toimari voisi pohtia, tai te voisitte vaikuttaa meidän toimariin sillä, että se antaisi mulle potkut. Ja mä ihan mielelläni saisin potkut täältä. Oi vitun paperiko ei pysy. Tän takia mä haluan lähteä pois täältä. Ja sit Seppo laitto, vetäkää nyt jo töpseli siitä hengityskoneesta. Tätä roskaa ei haudasta nosta edes Jaana Pelkosen ja Jarkko Grönbergin vetämä gameri. Toi on muuten hyvä idea, no, mutta harmi, ettei sitä tullu. Mä heitin sinne tosi hyvän läpän, että me voidaan vetää töpseli sun hengityskoneesta. Esimerkkinä taas, miten Juho osaa tämän vuorovaikutustaitohomman ja miten Juho osaa kommentoida. Jos muuten joskus mietitte, että miksi Juho on niin vitun perseestä, miksi se kommentoi tolla tavalla, niin mä voin ehkä paljastaa, että mulla on jonkunnäköinen, miten se nyt sanoisi, pieni nautinto siitä, että mä rasauttelen ihmisiä ja mä tajusin nyt taas, että mä vähän naiskuttelin tuossa, mitä juontaja ei koskaan pitäisi tehdä. Siitä mä kyllä pyydän anteeksi oikeasti. Ja kun oikeastaan mikään itseään vakavasti ottava media ei lähtisi vittuilemaan heidän katsojillään, niin se jotenkin on semmoinen, että mä haluan tehdä niin. Eli yrittäkää ymmärtää tämmöistä typerää Juhoa, joka ei osaa oikeaa elämää. Mutta
Hei, joo. Se juttu, että mä oon ihan ollut samaa mieltä, siis mä oon tuonut tän moneen kertaan esillä. Mä en haluaisi olla täällä kasvona koko ajan ja mä ymmärrän, että se on perseestä, enkä mä itsekään katsojana haluaisi katsoa itteni täällä. Mähän katsoin muun TVtä silloin joskus aikoina, niin ennen kuin oli juontaja täällä. Meillä on tulossa 6 uutta ohjelmasarjaa, ne vaan pitää aika kuvata ja editoida. Ja siellä yhdessäkään ei ole minua tai Lupua, yhdessäkään, ei edes Oskaria, vaan kaikki ovat täysin uusia kasvoja. Okei, ehkä siellä on yksi, joka on kenties peliryhmässä, joka on näkynyt aikaisemmin. Eli olkaa kärsivällisiä, mä tiedän, että muun TVllä ei nyt tule kaikista monipuolisinta sisältöä, mutta se on tiedetty jo pidempään, me ollaan tiedostettu se ja me tehdään asioita paremmalla tavalla. Hei jees, tässä oli kaikki. Kuvien kädet alkaa väsyä, niin mä alan lopettelemaan tätä ja mulla alkaa olla kylmä. Laittakaa lisää kysymyksiä, mä vastaan niihin tosi antaumuksella, erittäin kiltisti ja mä rakastan teitä kaikkia, kuten JBL ja mikä se oli ihan kiva, joka tietää, joku ihme nimimerkki ja kaikkia muita. Teidän kanssa hauskaa jutella. Siinä on jotain antoisaa saada teidän vittuiluanne minulle. Ja nyt tähän loppu vielä todettakoon, että mä vaan teen näin, että mä käytän tämmöistä käänteispsykologiaa, että mä ikään kuin en välittäisi siitä, jotta te ette laittaisi niitä, mutta oikeasti mä välitän, mutta tää on tämmönen defenssi mulla. Niin, joo, kiitos.